voittaa? Kaupa! Mediapeli loppuun. Älä kerro ketä pelaa. Okei, nimikartteja. RD. Okei. Anssi Kuikka. Voitto mielellä. Ja jos haluatte, media haluaa ketjumuutoksia, niin mä voin antaa tässä muutama. Koko jääkiekkokansa ykkössentteri Matti V voitaisiin heittää vaikka Ruotsiin. Ja sitten L. Hyssälä voitaisiin treidata Venäjälle. Ja ykkösmaalivahti, joka torjuu omiensakin laukaukset, eli Jurpilainen, voitaisiin laittaa Team Obamaan.